Mun main thing aamulla on muutama lasi vettä. Ilman sitä mä en voi elää. Saatiin ristieslahjaksi tää ihana viltti. Tää on aivan ihanan pehmeä. Aivan parasta huulirasvaa. Nyt vauva kyllästyy jo ootteluun. Siellä toista jo väsyttää taas. Tällä hetkellä mä käytän tätä shampoota ja tätä hoitoainetta. Hiuksille vähän hiusöljyä. Tää Dödö on aivan parasta. Tää on aika kallista apteekista, mutta tää on tosi hyvää. Tää on ihan lamppuja alkaa tulla pimiä, mutta tosiaan me nyt ruvetaan vaihtamaan vauvalle vaatteita. Tää on pikkasen hankalampaa, mitä mä kuvittelin tää monella kameralla. Kuvaaminen ja vauvan hoito ja kantaminen plus itsensä laittaminen samaan aikaan. Ja nyt alkaa kohta olla pikkasen nälkä. Onhan siitä jo tovi kun söin. Ja sitten pitäisi lähteä täältä kotoa, mutta mun hiukset on vielä, niin kuin näette, laittamatta täysin. Kuka on peilit? Ja Piip on peilissä, en paljasta sinun nimeä. Meinasin sanoa. Mulla tulee vähän sellainen pieni stressi, en tiedä miksi, mutta mulla on aina semmonen, että jos täällä on, tai jos mulla on semmonen kiire ja sitten vauvan pitäisi sille aika pikaisesti päästä ulos, koska jossain vaiheessa siitä tulee semmonen kiukkunen, kun se on kotona vaan. Jotenkin tuntuu, että se tarvii raitista ilmaa tai silleen. Sitten jos mulla on vielä siivottavaa täällä, niin tähän menee aikaa silleen tosi nopsaan, niin kun käy suihkussa, hoitaa vauvaa, syöttää, nukuttaa, syö itse. Jos haluaa näyttää vähän freesimmältä. Tietenkin mä voisin jättää kaikki meikkailut ja muut välistä, mutta en aio jättää, koska miksi aikoisin. Niin nyt kuitenkin poikaystävä tuo tuolta kohtaa ruokaa, mä sitä ajan tähän ootteleen. Ja mä sen aikaa siivoilen ja oon Piipin kanssa. Ja pitäisi vaihtaa nämä vaatteet, nämä ei ole tosiaan ne vaatteet, mitkä mä oon laittamassa. Ja hiuksetkin pitäisi laittaa, mutta mä en kerkeä kaikkea, niin mulla tulee semmoinen stressi aina, kun mä en kerkeä kaikkea tehdä.
Tätä mä menen sit suihkimaan tonne vessaan, jotta ei vauvan henkeen mene sitä. Tosi paljon tuo ryhtiä tukkaan tää suoristaminen. Tuntuu, että nämä näyttää ihan eri värisiltäkin, kun suoristaa. Mä haluan tästä vähän vaaleammaksi vielä näitä latvoja, mutta nämä täytyy vaalentaa asteittain. Mä en mahdu tänne kuvaan kunnolla, mutta mä laitoin tän samaan paidan, mikä mulla oli ristiäisissä hameen yläosana. Miten tuo tuntuu niin kuumalta tuo suoristin? Jotenkin, ihana kun se olisi ollut hirveän kuuma. Niin laitan tän, koska mulla on kaikki vaatteet likaisina, mä en kerke pestä koko ajan pyykkiä. Ja sitten ihan perus tämmöset, nää on tosi mukavat jalassa, farkut. Nää on Kina Tricotista ja China Tricot. Ja tää paita on myös. Tää on ootapas hetkinen, mä oikein saa tätä tämmönen. Ja kampaajalla mä kävin apua. Milloin se oli? No on sitä jonkun aikaa. Silloin kun tyttö oli 3 viikkoa, eli marraskuun puolella joskus. Niin siellä mä värjäsin tyven ja latvat. Nyt nää näyttää vähän kellertäviltä. Mutta värjäsin tyven ja latvat ja nyt olisi tarkoitus tosiaan vaalentaa pikkasen näitä latvoja. Tää kakkapylly on alkanut viihtymään enemmän leikkimatolla. On! Älä kato sinne, kato tonne peiliin. Ja nyt täytyisi vaihtaa hänen vaippansa ja sitten pakata vaatteet. Tuolla näkyy sotkunen koti. Oho! Meillä on tosiaan 2 pöytää, tuo toinen on lähdössä tosta. Oh my god! No! Voi ei! Lähdetään puhistamaan naama ja vaihtamaan vaippa.
hiukset näyttää tosi lättänöiltä. Mutta siis nyt tultiin kotia, käytiin siellä kylässä ja syötän tässä vauvaa ja illalle ei ole mitään sen kummempia suunnitelmia. Kello on 7:30. Vauvan pitäisi siinä 9 jälkeen mennä nukkumaan, tai niin se on mennyt. Ja silloin alkaa minun oma aikani. Toivottavasti saisin hetken, jolloin mä yleensä syön ja käyn koneella ja tämmöstä. Kello on jotain 10:12 yöllä ja mä tuossa muokkasin jonkun pari tuntia näitä videoita ja klippejä lähetin vähän hitaalla netillä. Oho, onpas likainen peili. niin mä haluan nukkumaan, niin mä nyt syön jotain pientä, jonkun jogurtin tai jonkun. Ja sitten mä en ala erikseen kuvaamaan, mä pesen meikit ja laitan samaa rasvaa, mitkä näytin aamulla. Samalla tuotteella ja pesen hampaat ja menen nukkumaan. Saatan syöttää vauvan vielä, jos se herää tässä yön aikana, mutta ei siis sen kummempaa, joten öitä kaikille.